Tervehdys ihmiset. Terveisiä täältä suihkun raikkaudesta etäkoulupäivän keskeltä. Lueskelin eilen illalla mun kanavalle tulleita kommentteja ja mä tajusin yhtäkkiä, että mä en ymmärrä enää yhtään mitään, että mitä täällä maailmassa tapahtuu. Mä esittelin mun edellisellä videolla tämmösen transsukupuolisen amerikkalaisen tubettajan kuin Blair White. Tää ihminen on semmonen, kehen mä oon alusta asti samaistunut aika voimakkaasti. Hänellä on hyvin samanlainen tyyli kuin mikä mulla itselläni on ollut mun blogissa silloin, kun mä sen vuonna 2014 perustin. Me ollaan siis molemmat niin kutsuttuja perinteisiä transsukupuolisia, eli sellaisia, keillä oli aina motiivina tässä koko niin transhoidoissa niin nimenomaan se, että niin kun me vaihdetaan sukupuolta. Eli me ei haluttu mitään sukupuolineutraaliutta, vaan me haluttiin niin kun siirtyä tietystä sukupuolesta johonkin toiseen sukupuoleen ja sitten niin elää sen sukupuolen yksilönä, eli siis vastakkaisen. Meidän molempien tyyli on ollut nimenomaan se, että niin kun me halutaan osoittaa valtaväestölle, että jopa me transsukupuoliset ollaan sitä mieltä, että nämä tietyt ihmiset on ihan sekaisin. Ja me ollaan molemmat tehty se vähän sellainen niin kun tahalteen provosoivalla tyylillä. Mä oon tämän Blairin kanssa tyyliin melkein kaikesta ollut aina samaa mieltä, koska me ollaan molemmat oikeistokonservatiiveja. Mä oon nyt huomannut viimeisen vuoden sisään, että kansainvälinen transyhteisö on yhä isommassa määrin nyt päättänyt kanselloida tämän Blairin. Se nyt näkyy se ilmapiiri myös mun kanavan kommenteissa, että ihmiset ei ihan oikeasti näytä tykkäävän hänestä. Ja mä en oo siis nyt pitkään aikaan kattonut hänen videoita enää. Mähän siis yhdessä kohtaa katoin ihan kaikki hänen videot, mutta nyt mä en oo enää pitkään aikaan kattonut. Et mä en niinku suoraan sanoen tiedä, että mitä niinku viime aikoina hänen kanavallaan on tapahtunut. Mä oon niinku huomannut sen, että niinku ilmapiiri on muuttunut tosi voimakkaasti. Ja mä tajusin eilen illalla myös sen, että niinku koko transyhteisö on ihan oikeasti muuttunut täysin toiseksi kuin mitä se oli mun aikaan. Ja tää siis kehitys on koko ajan vaan kiihtynyt, koska siis mähän oon käynyt semmosen pienen sielun pimeän yön ekan kerran jo 2017. Et mun blogissa on semmonen kirjoitus, jossa mä kerron sen aikaisista fiiliksistä, jolloin mä niinku tajusin, että mä en vaan ihan kerta kaikkiaan enää oo niinku samaa porukkaa tän niinku transsukupuolisten kanssa. Niinku koko transsukupuolisuuden määritelmä ja niinku se, että niinku miten yhteiskunnassa transsukupuolisuus ymmärretään niinku jopa sen transyhteisön itsensä sisällä, niin se on muuttunut niin radikaalisti, että mä en vaan niinku enää kuulu sinne. Ja nyt mä niinku eilen illalla tajusin sen taas, että se, että mitä transsukupuolisuus niin kuin nykyään tarkoittaa, niin se on ihan oikeasti täysin eri asia kuin mitä se on tarkoittanut mun aikana. Eli se, että miten mä olen transsukupuolisuuden ymmärtänyt ja mitä mä olen itse ajatellut olevani, se, että mikä mun lähtökohta ja motiivi ja päämäärä on, niin se on täysin eri kuin mitä se on nyt näillä niin kuin tämän hetken transsukupuolisilla. Ja mä tajusin sen, että myös tämä Blair White, niin hänen motiivit ja hänen päämäärät on täysin eri kuin mitä niin kuin, transyhteisöllä sillain, niin kuin isommassa kontekstissa enää nykyään on. Ja sitten mä rupesin mietiskelemään sitä, että mahtaako nyt osa tätä asiaa olla se, että me niin kutsutut perinteiset transsukupuoliset, eli ne, jotka nimenomaan halusi vaihtaa sukupuolta niin kuin omasta biologisesta vastakkaiseen, niin me ollaankin nykyään vähemmistö. Eli transyhteisö sillain niin kuin isona kollektiivina nimenomaan haluaa olla jotakin niin kuin, semmoista välimatkasukupuolta. Eli siis niin kuin nykyajan transsukupuoliset nimenomaan jotenkin nyt kokee olevansa jotakin kolmatta sukupuolta tai jotain niin kuin semmoista välissä olevaa sukupuolta. Eli niin kuin heidän motiivi ei enää ole vaihtaa sukupuolta. He ei niin kuin enää koe olevansa vastakkaista sukupuolta ja heidän
päämäärä ei enää ole niin kuin elää vastakkaisen sukupuolen yksilönä mukaan lukiensa sukupuolirooli, vaan tässä on nyt kyse nimenomaan jostakin niin kuin sukupuolen sotkemisesta ja jossain niin kuin sukupuolten välimaastossa elämisestä. Ja siihen tämä koko niin kuin sukupuolineutraaliusvouhotus perustuu. Koska niin kuin vielä mun aikaan transsukupuolisuus nimenomaan oli sitä, että niin kuin, haluttiin olla sitä vastakkaista sukupuolta, ja siihen niin kuin se koko se sukupuolen vaihdoshoidot ja transprosessi niin kuin tähtäsi. Eli se syy, että miksi niin kuin sitä kehoa ylipäätään lähdettiin muokkailemaan, niin siinä oli kyse siitä, että haluttiin tulla mahdollisimman paljon sen vastakkaisen sukupuolen yksilön kaltaiseksi, jotta olisi yhteiskunnassa ja sosiaalisesti niin kuin läpi menevä vastakkaisen sukupuolen yksilönä, niin tämä ei enää näytä olevan nyt se päämäärä. Ja tämä on nyt se syy, että minkä takia niin kuin, tästä niin kuin Blair Whiteistakaan ei enää tykätä. Koska no, transyhteisössähän on aina ollut näitä, ketkä niin kuin, ei ole tykännyt hänestä, mutta musta tuntuu, että se on ollut nyt nimenomaan aina semmoinen niin kuin äänekäs vähemmistö. Ja minun ja Blairin motiivi on aina ollut nimenomaan puolustaa transihmisiä näiltä tämmöisiltä niin kuin sukupuolisekoilijoilta. Eli meidän koko motiivi on ollut puolustaa transsukupuolisuutta, puolustaa niin kuin, niitä niin kuin transhoitoja ja niiden mielekkyyttä ja transihmisiä. Mutta tämä ei toimi enää. Koska se, mitä me puolustetaan, ei ole sitä, mitä tämä transyhteisö haluaa. Joten mä rupesin sitten siinä miettimään, että onko enää tämmöisiä niinku perinteisiä transsukupuolisia, niin kuin minä ja Blair White, niin kuinka paljon meitä enää loppupeleissä on? Onks meitä enää? Että niinku, ollaanko me nyt periaatteessa vaan semmosia yksittäisiä pieniä läiskiä siellä transyhteisön sisällä? Ja nyt sitten transyhteisö kollektiivina kokee, että me ollaan kiusaajia, jotka haukkuu muita. Ja se, että miksi he kokee näin, niin onko se just sitä, koska näiden muiden motiivit ja päämäärät on vaan niin eri kuin mitä mun ja Blair Whiten kaltaisilla ihmisillä on. Joten niin kun mä rupesin sitten eilen illalla miettimään sitä, että niin kun mä en vaan niin kun ihan kerta kaikkiaan ole enää niin kun samaa porukkaa nyt tämän transyhteisön kanssa. Mä en enää kuulu sinne yhtään millään tapaa. Mä ehkä joskus olin osa sitä, mä ehkä jonkun määritelmän mukaan joskus olin trans, mutta nykyään se, että mitä niin kun trans on, niin mä en enää tiedä, mitä se on. Mä en ihan oikeasti tiedä, että mitä nämä niin kun tämänhetkiset transihmiset kokee olevansa ja mihin he pyrkii. Joten mä tajusin, että myöskin mun kritiikki on tullut tiensä päähän. Eli mä en voi kritisoida jotakin sellaista ilmiötä, jota mä en ihan oikeasti ymmärrä. Ja lisäksi tästä niin kun sukupuoliasiasta ei voida vääntää loputtomiin. Koska niin kun biologisessa sukupuolessa on loppupeleissä kyse aika yksinkertaisista asioista. Eli niin kun me ei voida vääntää tästä sukupuolesta loputtomiin, vaan jossakin kohtaa tulee semmoinen raja vastaan, jolloin niin kuin kaikki järkevät asiat on jo sanottu, ja siinä kohtaa ainoastaan hakataan päätä seinään, ja sitä ei jaksa kukaan. Ja nyt musta tuntuu, että mä oon nyt saavuttanut sen rajan. Että niin kuin mä oon jo sanonut kaiken tarvittavan liittyen tähän sukupuoliaiheeseen, ja nyt jos sä et tässä kohtaa niin kuin käsitä sitä, että niin kuin mitä mä yritän sanoa, niin silloin niin kuin se on sun ongelma. Että silloin niin kuin valitettavasti sä elät jossain fantasiamaailmassa, koska biologinen sukupuoli ei ole epäselvä. Sukupuolikokemus totta kai on niin kuin hyvinkin monimutkainen asia, mutta sukupuolikokemus on eri asia kuin biologinen sukupuoli. Biologinen sukupuoli on fyysistä materiaalista todellisuutta, kun sukupuolikokemus on psykologiaa. Ja siitä mä en lähde edes keskustelemaan, että niin kuin, etteikö ihmiset saisi kokea heidän sukupuoltaan niin kuin he haluaa, koska ilman muuta he saa. Siis joka ikinen ihminen tässä maailmassa varmasti kokee oman sukupuolensa niin kuin omalla yksilöllisellä uniikilla tavallaan. Ja se on normaalia. Mä en lähde edes keskustelemaan siitä, koska ei siitä ole niin kuin mitään keskusteltavaa. Totta kai te saatte kokea teidän sukupuolen ihan niin kuin te haluatte, mutta se ei muuta sitä sun biologista sukupuolta. Ja nyt tää on se asia, josta me ei voida vääntää. Eli nyt, niin kuin, nyt mä oon saavuttanut semmoisen niin kuin kriittisen pisteen tämän mun kritiikin kanssa.
Ja lisäksi mitä tulee nyt näiden niin kuin perinteisten transsukupuolisten motiiveihin, niin mä oon nyt jo selittänyt, että mihin he pyrkii. Ja jos tää nyt on sulle vielä epäselvää, niin katso tää mun edellinen video, jossa mä niin kuin väännän rautalangasta nyt, että mistä tässä on kysymys. Et mä en voi enää tän selkeämmin tätä asiaa kuvata. Et, mulla ei oo enää mitään sanottavaa tähän. Tää ei oo monimutkaista. Tää on yksinkertaista. Joten mä tajusin siinä sitten, että mä haluan nyt vaihtaa mun kanavan ja mun viestin koko fokusta. Et nyt tää mun edellinen viesti ja myös tää mun edellinen tyyli, jota mä oon käyttänyt. Ja nyt mä haluan nyt painottaa sitä, että mun koko blogi ja mun koko kanava on alusta asti ollut aina suunnattu nimenomaan perusheteroille ja valtaväestölle. Eli mä en ole koskaan pyrkinyt puhumaan transyhteisölle, vaan mä oon pyrkinyt puhumaan perusheteroille sellaista kieltä, jota perusheterot ymmärtää, ja mä oon pyrkinyt nimenomaan puhumaan konservatiiveille, eli mä en ole pyrkinyt puhumaan esimerkiksi vihervasemmistolle, vaan mä oon pyrkinyt puolustamaan LGBT-yhteisöä konservatiiveille sellaisella kielellä, jota konservatiivit ymmärtää. Mutta nyt se viesti on niin kuin, mä oon nyt runkannut tämän asian loppuun, eli nyt mä en enää jaksa hakata päätä seinään, ja lisäksi, koska transyhteisön motiivit on nyt tässä kohtaa niin perustavanlaatuisella tavalla muuttuneet, että mä en voi enää puolustaa sellaista yhteisöä, jota ei ole olemassa. Se transsukupuolisuus, joka on joskus ollut olemassa, ja jota mä olen kokenut olevani, niin sitä ei ole enää. Ja jos on, niin meitä on vaan ihan vähän. Me ollaan nyt vähemmistö tässä kohtaa sen transyhteisön sisällä. Joten nyt mä haluan muuttaa sitä, että mistä täällä kanavalla keskustellaan. Ja nyt mun viesti tästä lähin on se, että mä haluan puhua niistä asioista, jotka on auttaneet mua mun omassa sukupuolikipuilussa. Et jos sä oot kattonut mun detransitio-striimin, niin siinä mä mainitsin sellaisen asian, että mun koko detransitio oli periaatteessa semmoisen niin kuin jatkumon päätepiste. Eli mun detransitio ei ollut semmoinen yksittäinen asia tai yksittäinen oivallus, vaan se oli oivallusten sarja. Eli mä periaatteessa tiettyjen oivallusten ja myöskin ajatusprosessien kautta vaan niin kuin päädyin detransitioon. Niin nyt mä haluan kertoa seuraavaksi teille, että mitä ne oli ne asiat, joita mä prosessoin. Koska siis mun prosessointiin kuului todella paljon myös sellaisia asioita, jotka eivät suoraan liittynyt mun sukupuoleen tai sukupuoleen ylipäätään, vaan mä niin kuin prosessoin tosi paljon myös niin kuin sukupuoleen liittymättömiä asioita, mutta sitten ne kuitenkin niin kuin semmoisella niin kuin isossa kokonaisuudessa niin kuin liittyy myös mun sukupuolikokemukseen. Eli tää on semmoinen niin kuin todella iso ja monimutkainen kokonaisuus, johon liittyy paljon osa-alueita. Niin nyt mä haluan seuraavaksi ruveta kertoa teille, että mitä mä prosessoin, jotta mä päädyin detransitioon. Ja tää on nyt tästä lähtien mun kanavan semmonen niin kuin pääfokus. Ja sen lisäksi, niin kuin mä oon mun yhteisösivulla jo puhunut, niin mä haluan myös puhua niin kuin semmosista ei-trans-aiheista, koska niin kuin mulla on paljon semmosia niin kuin sukupuoleen liittymättömiä tai suoraan liittymättömiä yhteiskunnallisia aiheita, joita mä oon pohtinut tosi paljon ja joista mulla on paljon mielipiteitä. Joita mä oon jonkin verran käynyt läpi mun blogissa, mutta täällä kanavalla en, niin nyt mä haluan tuoda niin kuin myös nämä muut aiheet tänne kanavalle. Ja tää on nyt semmonen asia, josta täällä jatketaan. Oho, tuolta katolta tippuu ihan pirukseen lunta ja ne aina tömähtelee tuohon ikkunaan välillä ja se säikähdän sitä. Mutta joo, tämmöstä. Ja lisäksi mä haluan nyt tässä lopussa vielä mainita semmoisen jutun, että mä oon jonkin verran nyt mun edellisillä videoilla kritisoinut ylipäätään tämän niin kuin transsukupuolisuuden käsitettä, eli se, että mitä transsukupuolisuus oikeastaan on tai mitä transkokemus on, niin nyt tähän liittyy olennaisesti nyt tämä transhoitojen järjestäminen, koska nyt huomatkaa nyt se, että tämä
se, että miten transsukupuolisuus nykyään käsitetään ja mitä myös transsukupuoliset itse kokee olevansa, niin se on aivan radikaalisti muuttunut viimeisen 5-10 vuoden aikana. Ja nyt ymmärtäkää myös se, että miten tämmöiset lääketieteelliset transhoidot, eli sukupuolen vaihdoshoidot, on järjestetty, niin ne on järjestetty näille perinteisille transsukupuolisille. Eli nyt niin kun, se, että mitä niin kun tutkimustieto tai tämä niin kun vanha tutkimustieto koskee, ja se, että minkälaiseen tutkimustietoon transhoidot perustuu, niin ne perustuu tälle perinteiselle transsukupuolisuudelle. Transhoidot ei perustu tälle omituiselle sukupuolineutraaliuspyrkimykselle. Ja nyt mulla on semmoinen tosi kova etiäinen, että tästä tulee tulemaan yhteiskunnassa tosi paljon ongelmia liittyen, koska näitä niin kuin transhoitoja ei ole tarkoitettu nyt näille tämmöisille moderneille transsukupuolisille, joilla päämäärä näyttäisi olevan niin kuin koko sukupuolikäsitteen sotkeminen. Eli transhoitoja, eli näitä fyysisiä kehonmuokkaushoitoja ei ole tarkoitettu tämmöiseen. Ja nyt jos niitä käytetään tämmöiseen, niin siitä ihan takuuvarmasti tulee ikäviä seurauksia. Mutta nyt mä en voi tässä kohtaa tehdä enää mitään muuta kuin vaan jäädä seuraamaan tilannetta. Ja mutta nyt se, että toisaalta se, että mikä motiivi nyt mulla on tässä jatkossa, on se, että mä haluan kertoa teille, että mikä on mua itseäni voimauttanut ja mikä on mua itseäni auttanut mun sukupuolikipuilussa. Joten ehkä niistä videoista on nyt sitten apua niille ihmisille, jotka tulevaisuudessa todennäköisesti löytää itsensä ikävästä paikasta, koska he on käyttäneet transhoitoja semmoiseen asiaan, johon niitä ei ole tarkoitettu. Ja mun motiivi nyt tässä koko kanavassa on se, että mä oon ihan aidosti huolissani näistä ihmisistä. Tosi usein kritiikki, jota ihmiset mua kohtaan esittää, on se, että ne luulee, että mun koko ajava voima tässä mun kanavan pitämisessä on jonkinlainen viha ja katkeruus. Eli mä jotenkin haluaisin kostaa transihmisille, mikä on ihan käsittämätön ajatus, koska niin kun mun kantava voima ei ole viha, vaan päinvastoin. Se, että miksi mä olen ylipäätään pystynyt detransitioitumaan, johtui siitä, että mä pääsin yli vihasta. Ja mun viha on aina ensisijaisesti kohdistunut muhun itseeni. Mun viha ei ole kohdistunut toisiin ihmisiin eikä yhteiskuntaan, vaan muhun itseeni. Ja mun detransitio pohjautui sille, että mä pääsin yli tosta vihasta. Ja nyt mä haluan kertoa teille, että miksi. Jatketaan tästä seuraavissa videoissa. Ja nyt kevään striimeissä myöskin keskitytään lukemaan Setan ja Setan niin kuin kumppanijärjestöjen tämmöisiä materiaaleja, koska ne on aika mielenkiintoisia. Ja mä tiedän, että teistä aika moni ei jaksa lukea niitä, niin luetaan niitä täällä yhdessä. Hyvää päivän jatkoa kaikille!